Tota tuolla on porukka. Tuolla on saatanas porukka. Kenttäjohto, valkeapäin. Kenttäjohto kuulee. Ja tämä kyseinen ajoneuvo, vihreä lampon näköinen ajoneuvo on tässä Black Marketin kaupan pihalla, mutta siinä on porukkaa ihan helvetisti, ettei lähdetä itse yksin suorittaa yhtään mitään. Joo, kuitti tälle. Tällä hetkellä resurssit taitaa olla aika vähissä siihen operaatioon. Voin mä käydä sinne vähän pelottelemassa. No mä vähän ihmettelen sen. Käydä vähän ihmettelen ja pelottelen. Päättyy hyvin. Sillä tavalla, että tuota, ei kuitenkaan... Sä olet kovasti on sitä mieltä, että ei myy jo hallille sattunut, mutta niin. Päivää. No, mitä vielä? Terve. Iltapäivää. Mitä kuuluu? Miten menne? Tupakat on loppu, ei teillä ois askia. Ei, käy kyllä. On mieletön auto teillä. On. Herran. On. Auto tää on. Mikä tää on? Mistä löyhällä tuli kiire? Kokuette. Mistä löyhällä tuli kiire, hä? No en tiedä, mikä sillä, joku sillä tuli. Tuliko vaan vessa hätä täyttä? Ja antaa pikkusen painetta persuuksille, niin... Kyllä. Katsotaan se... nimittäin painetta meidän persuuksissa. Kyllä. Älä sohita, älä sohita. Jos auto ei oo hirveen rakas, niin tulet tuonne Reema-asunnolle. Rahakee, Emman kanssa vene. Meillä on idea, mutta älä soittele. Joo, tehän se. Kuitti, paikki. Kenttäjohdolla takaa, jossa tämä... Eiku, anteeksi, valkia päällä takaa, jossa tämä vihreä ajone. Polu liittyy. Ja kuitti molempiin. Eiku missä? Surprise, motherfucker! Nostin kasinon rappist ylös ja kasinon ohi just. Victor. Noo? Muista ottaa ihan rauhasta, ihan se plääni, se silta ja vene. Tätä. Näis silta, oliks se toinen silta niinku? Ei ku eri plääni, sinä et ole tänään ollut paikalla. No voitteko suunnilleen neuvoa minne päin pitää ajaa? Satama-alueelle. Satama? Tässä koulun lähellä. Lähti Ankkalampen keskustaa kohti. Tulee sinne teitä kohti. Lentorno, vihriä. Varoi. Matka. Tulee teitä kohti. Minullekin voisi laittaa, minä meinaan en kerkeänyt paljon kättä. Joo, laitatte pikeepsi, mä otan ton veneen ihan just. Niin saatana liukasta se ton persi. Autokauppaa. Vittu kädet tärisee. Laitoin GPS ja Leslie laittoi Victorille.
Ja ootteko te siellä? Ootteko te siellä? Mä lähden nyt ajamaan veneelle. Valmiin, että odotat, että vessa pääsee tänne. Meillä on tällä hetkellä kiinni otettu henkilö täällä putkatiloissa. Kuitti. Pystyttekö ottaa Lampo esille? Mikäli nyt vietään vielä näköyhteys. Käänty vasen. Töy. Ottaako Creeps Lampon alle? Ilmoita Tonio. Lampo alle. Kuitti tällä. Tulee tällä hetkellä kohti poliisiasemaa tätä kanalin vierestä. Tietä. Käänty vasemmalle. Anna vaan aktiivisesti ohjeet. Ja ruumishuoneen ohjaa käännytään kohti vanilla. Jatkaa suoraan Alepan ohi. Blazingin ohi. Ja takaspäin lähdetään Roven suuntaan Fight Clubiin kohti. Es. Ottakaa lampo kärkeen. Lampo kärjäs. Talkiapää on vaan siinä ne takakontti ovat takakontti. No nyt kuuluu pille. No enää pitkä matka tuohon. Tulo. Nyt minä tule. Ja blokkia. Hyppäs kyyvistä, hyppää droppitrakin kyyti. Ai saatana. Me. Ai vai. Yks poliis tulee perään, ui perässä. Multa ei oo saanut. Laukauksia. Pysäätä vaan. Varokaa rekka. Henkilöä tultiin hakemaan vasta tuolla. Kaikki hyvin. Älä aja päälle! Pysähty! Mä blokkasin ne tänne sillä. Vittu, että on vaikea uita. Minä en osa. Perkeleen vaikea päästä kyyti. Ai saatana, että ne ampuu! Go! Ei vittu. Pysähty. Kyytiin. Emma. Where did they hit you? My shoulder. Onko tää älä, onko toi kyttähti vesiskootteri, Aja. Saatiin kyyti, mutta ne vittu ampu, saatana Emma! As a fool be a smart ass. Tuolko ampuu muista sama. Pääsittekö te pois? Onko kaikki kumpinalia? Joo, mä pääsin Poippersien kyytille pois. Tää on neljä osattu jalkaa, pitää sille saada hoitaa. No mä oon vieläkin vähän jumis. Emma tippa. Ei. Pitäisikö meitä jäädä tässä? Tuohon rannalle. Poliisit ei nyt näe meitä. Minä jään tohon. Mä mieluummin vaan kattoon, onko siinä poliisia. Kiipeet tosta ylös, mä tuun hakea sitä autolla. Täältä. Laita kepsi, mä tuun hakea sitä. Noni, minä hyppän. Noni. Kele. Ei saatan. Onko tuo poliisikopteri? Ei. Mä hämätän sitä, että me lähdetään nyt ajamaan tänne. Pääsikö joku hakemaan minut lentokentältä? Ollaan ihan josta auton, niin me tullaan hakemaan. Lentokentä hangarista. Minä lähettä. Joo, menee minuutti, niin ollaan auton. Missä se poliisi oli sun perässä? Näetkö se? Se lähti tota vissiin niinku sinne...
No niin, tässä. Sinne on oikee. Ai vittu, en saanut tarpeeksi perkele hidastettua vauhtia. Mihin Emma menee? Se kun homma on kuin oman kyyvin, se on tässä vaan kaksi istuinton. Tää, menikö se, saiko se hoitaa tai jotain? Varmaan se lähti jollekin kyyvillä varmaan tosta sataamasta. Se vaan sanoo, että menee. Ei vittu. Mene satama. Kyseinen ajoneuvo poistuu tällä hetkellä lentokentältä. Kyydissä kaksi henkilöä. On myös Ivanov, on Ivanov kyydissä. Mun takana tällä hetkellä. Jatkuitte. Yeah. Tämmöisesti kaksi, ainakin kaksi tukipartiota paikalla. Lähti karkuun. Lampo liittyy. Kopteri matkalla. Ampuu mua kohti. Ota etäisyyttä. Tuossa. Mennään kohti stadionia tällä hetkellä. Voitte kaikki vapaat partiot. Stadionin parkkipaikalle. Musta urheiluajoneuvo. Tunnelista ulos jo. Voi tuntaa sijaa. Nyt enemmänkin rauhassa. Meitä täytyy päästä joku serti tunneli. Ei saa vain osua mihinkään. Joo. Ei teillä ole vissiin kuin karakara perässä se helikopteri. Siis meillä on... No joo, minä ammuin sitä toista ja tämä kulkee. Me... Vesilaitoksi pohjalla ihan juuri. Tuolla menee. Mennään vankilan kohdalla tällä hetkellä. Ei tässä moottoritietä kohti pohjoista. Tautukaa siihen, että 436 saattaa liittyä tähän jollain tavalla. Ollaan siilojen kohdalla juuri. Pohjoisen kaupasta. Ei ne välttämättä oo. Ei välttämättä ole, ja tuolta tulee kyllä sitten poliiseja ja kaikkia hirveitä. Ihan rauhassa mennä. Niin tulee, sehän on tärkeintä, fakta. Tärkeintä, ettei nytten kolaroi mihinkään. Jep. Niin mä mietin, ettei mulla ollu... Hätkö sä jää toisen auton läntisen, niin me päästään sillä sitten vittuun. Lähettäkö minulle sitä GPS sieltä jostain tunnelisuulta, niin yritetään siellä hukuttaa tuo. Jos tulisitte läntisen tunnelin toisella autolla, mikä on nelipaikkinen, jätetään tää auto nyt sisään ja me hypätään teidän kyytiin sen toiseen autoon. Mulla ei oo aina nelipaikkasta, kun se meni rikki. No mikä sulla on? Mä oon nyt kometilla. No voi jämmätä toinen ottaa toisen kantoon, päästämme sille. Ei vittu, siihen ei lähde, pitää pystyä ampuja muuta. Niin, no joo, ihan miten vaan. Mä olen tällä hetkellä tämän saunapallon kohdalla. Yritä kerätä tunneliin mahdollisimman nopeasti, että siihen pääsee hävittämään meitä tunnelissa. Kuitti. Ajoneuvo menee juuri hetken päästä tunneliin. Käännä vain, käännä. Oh,
jäi. En näe ainakaan mitään. Läntistä pohjoiseen tulee kytö. Me juketettiin tuossa, me juketettiin. No siinä meni se. Onko etä? Ei oo tullut täältä päästä. Yksi ajova, yksi ajoneuvo tuli vastaan takaisin kohti pohjoista. Tuleeko kohti pohjoista? Varjota vastaan mutkan jälkeen. Otetaanko tästä pikku suutaa? Onko minkälainen ajoneuvo? Musta urheiluauto. Eikö sieltä ollut tuo avattu tulija? Tulee jo. Lähtee karkoon. Se oli siinä. Se oli siinä. Ai vittu. Ai saan. Otteri keskimaalla. Kaikki yhdessä nyt varjoisella. Lasken vaan alaspäin, turun vamman. Pitäisikö henkilöt siirtää pahoin? Pitäkää ensi ajoita taivoille, täällä on henkilö taju. Kaikki partiot, tää näyttää ihan Victorilta. Hyvin mahdollistaminen. Ova värjellä tukkalla, se näyttää papparaiselta. Tämähän se, Victor Ivanov. Musta ajoneuvo pysähtyy, tulee ohi. Ja Harju vahvistaa Viktor Ivanovo kohteessa meidän täällä kiinni. Autatko Harju vähän? Ei kyllä mä pääse tästä. Tää on niin saatana painava mies. Tämä musta kometti himmailee, kääntyy tänne päin. Ei vittu, mä menen takaisin tälle kuoppaan. Tulee pyörä. Mä menen tälle kuoppaan. Ottakaa näistä ajoneuvoista vähän suojaa. Varja, mä hyppään tuon kopterikyytin kanssa. Ja kuit. Otetaan tästä partiot tuonne sairaalalle. Tossa on yksi henkilö vielä. Jäädä tähän siksi aikaa, että päästään tästä kans muun liikkeelle. Ei kuit. Tossa on yksi henkilö muuten vielä tossa autojen välissä. Kyllä, paljon on, oli kaksi henkilöä. Noo, saatiin vaan meidän täällä, meidän pursuintyksikkö on myös huonossa kunnossa, niin me tarvittaisiin tänne kyllä ensihoito ihan. Pitäisikö meidän siirtää meidän pursuusyksikön kaverit, pystyykö ne siirtämään, niin tuolla meidän seriffin osalta me ei pystytä tähän jäämään. Ajoneuvo onnettomuus, aika pitu ikävä siirrellä. Lisää näin. Tulee ajoneuvo. Pitäisikö meidän toimittaa Victorin tuonne asemalle ottaa ensihoitoon? Joo, toimitetta. Me toimitetaan Victori tohon asemalle ja otetaan sit tukiaset ja tullaan kopterille sit ilmastosuojaan. Pyytäkää ensihoitoa siihen. Äkkiä sisään ja ulos. Kyllä. Polu juoksee avaa oven. Ja ensihoito on matkalla kopterilla tänne miesiään. Mä avaan oven siinä vaiheessa, kun mä oon saanut oven auki, mä jään siihen. Ei haluta jättää musta ajoneuvolle. Mitä helvettiä? Meillä on täällä ajoneuvo täällä. Meni pois, nyt kerittää. Nyt on meidän chanssi. Nopea lasku vaan. Nyt tarkkana sit mihin menette se kopteri kanssa. Noni. Suorita. Helvetti, tapahtu. Paista irti. Vittu, minähän tulee. Moro, Victor. Paista irti. Mä ampun sut heti, kun ajat siihen. That's a few mitä tapahtuu? Kolari sattu. Ei saatana, että alaa. Tehä on sekattimessa alo saatana. How does it feel to be a smart? Oi viki, ei mitään ystävä, nähdään niin, joskus taas. Lasku tätkin sellin puolelle, tehdään sulle turvatarkastus ja hoidetaan sulle ensihoitoa tänne. Sattu. Joka paikka sattu. Ihan valmius, että... Kyllä. Kiinni otettuna Ivanovi ja lähdemme kuljettamaan häntä koko partioiden voimin. Ja paketti tulee nyt ulos ovesta. Ihana softa. Tähän ajoneuvo, Victori. Pojat on oikein tosissa. Ninjago. Onko täällä joku kriminaali? Kato, Victori. No terve. Kahta ilman kolme. No joo. Pidä pää pystys. Mennäänkö me tähän autoon?
Oot söpö. No sinä oot ruma kuin ankapoikan. Oot vähän harventunut viimeinen. Mikä herra? Ei kun Emma halus tämmöten Silver Fox -tyyli. Kuulemma niin seksikäs, että kostu pelkästä kattelemisesta. Kuljetuspartio valmiina. Annossa varaa parempaa. Viakaralla se munakin seisoo. Vai onko sinulla sellainen ongelma? Eikön se. En minä ole kuin 36, mihinkä se nyt perittelee muna. Ja tiesittekö, että kestää paljon pidempään, kun pistää vähän kokaiina kulli päälle. Se menee vähän niinku tunnottomaksi enemmän. Jaa, kokemus puhuu. Kyllä. Oma vaan kaveri. Siis, Viktori, mä nyt ihmettelen, kun sä otat sitä kokainia joka paikkaa. No se on papuska vanha resepti, se käy ihan joka ruoka ja joka paikka. Kyllähän teitä nyt pitäisi perkele niinku tietää tehdä niitä unikornioita huumeita käy. Sinäkin olit juuri unikornilla, niin eikä mukaan vetänyt mitään. Ei mun tarvi vetää. Kyllä mä saan elämänilon muutenkin. Sinä ja elämänilo. Samassa lauseessa. Kyllä mulla ihan hyvin kaikki menee. Miten sulla? Ei, minulla menee ihan hienosti kyllä. Huomenna te joututte päästämään minut pois, kun koulusta olet tullut. Davai, davai. Ai, ai, ai. Näin kai nyt on tästä perkeleen ylinopeutesta mitään saatana tuomia. Eikä hän voi Viktori sulle jotain keksitä mitään. Mä veikkaan aika pitkäksi aikaa kanssa. Ja asianaja ja Mark Samuels paikalle. Mitähän sä tykkää tommosesta muodonmuutoksesta? Mikä? Ei mitään, tulee vaan Viktori perässä. Dää. Saadaan. Jaha. Oho. Siellähän pojat pistää. Antaa ryskyttää, ei myö mennä sinne. No minä voin kyllä käydä kattoo, jos etetä uskalla. Niin... Viktor! Mitä? Mitä? No joo, sinne. Pitäisikö sun mennä taas antaa vähän lehdistötiedotteita vai? Kene? Teikälöisen. Minä näin päälle. Muuten uutisista, että te olitte siellä jotain töhöilemässä. Oli meinaan sitten... Paskin pressitilaisuus ikin. Joo, minäkin näin, kun sinä oot ollut töhöilemässä jotain. Mikäni? Joo, no hiukan toi aksentti paistui sieltä läpi, ja sit sanoit, että oot ollut vaihtokauppaa tekemässä siellä rannalla, niin se on aika 1+1. Joo, en tiedä mitä se ihme saatana sisustussuunnittelija vai mikä se Jorma Vuotila onka siellä selittää. No niin, ei kun vaan mökki. Häkkii vaan. Mökki. Häkkii lintu, vähän niin kuin Matti Nykänen konsta.